Tämä valmennustaito saa ylipainoisen asiakkaasi tuntemaan olonsa tervetulleeksi jo ensi tapaamisella. Me kaikki halutaan olla kannustavia, mutta joskus sanat, joilla yritämme rohkaista asiakasta, tekevätkin päinvastaista. Ja koko neutraali puhe ei tarkoita sitä, että kehosta ei saisi puhua. Se tarkoittaa sitä, että puheessasi ei piiloviestitä, että keho ja sen koko on ongelma, joka pitää korjata. Kun puhut asiakkaan kehosta, älä kerro, mitä siinä pitäisi olla vähemmän. Älä myöskään anna ymmärtää, että kehon koko on liikkumisen este. Ja tämä ei ole pelkkää sanavalinnoista huolehtimista, ja tämä on asiakkaan minäpystyvyyden ja positiivisen liikuntasuhteen rakentamista. Ja se on taito, joka erottaa sinut niistä, jotka eivät vielä näitä asioita huomioi.